I will show you how to do the so-called Brodén Stitch. Näytän kuinka tehdään Brodenin pisto tai suomeksi 1+3. Pyöräytä lanka muutaman kerran sormien ympäri. Tartu silmukoita yläreunasta ja siirrä ne toiseen käteen. Twist the yarns around the fingers a couple of times. Grab the loops at the top edge and move the loops to your other hand. Työnnä neula silmukoihin takakautta kohti itseäsi. Käännä neulan kärki alas ja uudelleen silmukoiden läpi. Neulalle muodostuu kahdeksikko. Insert the needle into the loops from behind, the tip towards yourself. Twist the needle down and into the loops again. There is a sort of an 8 around the needle. Purista silmukoita sormien väliin ja nosta neulalanka. Neulalanka on tämä, joka kulkee neulaan. Nosta neulalanka peukalon päälle. Pinch the loops between your fingers and lift the needle yarn. Needle yarn is this one that goes back to the needle. Lift the needle yarn onto your thumb. Pinch the loops, purista silmukoita and pull the needle through. Vedä neula läpi. Peukalon ympärille muodostuu peukalosilmukka. There is now a thumb loop around thumb. For Brodén Stitch, there is 1 thumb loop and 3 loops behind thumb are picked up onto the needle. Brodenin pistoa varten tai suomeksi 1+3 pistoon tarvitaan 1 peukalosilmukka ja neulalle poimitaan peukalon takaa 3 silmukkaa. 1, 2 and 3. Turn the needle, käännä neula ja pujota se peukaloa pitkin alas molempien lankojen ali. Turn the needle and push it down alongside the thumb, under thumb loop and under needle yarn. Pull your thumb off the thumb loop. Vedä peukalo pois peukalosilmukasta. Squeeze the loops here. Purista näitä silmukoita. Pull the needle through. There is another thumb loop and the old thumb loop is behind the thumb. Vanha peukalosilmukka näkyy tässä. Neulalle 3 silmukkaa, 3 loops onto the thumb. Anteeksi, ne onto the needle. Uusia silmukoita kertyy peukalon taakse oikealta vasemmalle. Ja neulalle poimitaan ensin tämä lähinnä oleva suurempi silmukka ja sen jälkeen täältä oikealta vasemmalle 2 seuraavaa. New loops form behind the thumb from right to left. And when you're picking up the loops, first pick up the big loop here and then from right to left the following 2 loops. First the big one, ensin iso, and then the following 2, sitten seuraavat 2 pientä oikealta vasemmalle. Pitemmän silmukkaketjun voi yhdistää renkaaksi. When you have made a longer chain of stitches, you can connect it to a circle. Tarkista, ettei silmukkaketjussa ole kierrettä. Make sure there are no twists in the chain.
when you're connecting, I think it's better first to pick up 2 loops at the end of the row. Yhdistämisvaiheessa on mielestäni parempi poimia 2 silmukkaa kiinnitystä varten. Sitten tehdään silmukka tavalliseen tapaan. Then do the stitch as usual. 1 loop around thumb and 3 loops onto the needle. 1 silmukka peukalolla ja 3 neulalle. Käännetään neula, turn the needle and push it under thumb loop and needle yarn. Ja työnnä se neula peukalolangan ja neulalangan ali. Tästä eteenpäin voit poimia kiinnitystä varten edellisen kerroksen reunasta joko 1 uuden silmukan tai 1 uuden ja 1 vanhan silmukan. From now on you can pick up from the edge of the previous row either 1 loop or 1 new and 1 old loop for connection. My yarn is quite thick, so I'm picking up just 1 loop. Tämä lanka on melko paksua, joten poimin nyt vain 1 kiinnityssilmukan tuosta reunasta. Jos käytät ohuempaa lankaa, voin näyttää kuinka silmukat kiristetään neulalle, jotta niistä saadaan pienempiä. If you are using a thin yarn, I'm showing here how to tension the loops around the needle to make the loops smaller. Reunasta joko 1 uusi ja 1 vanha tai pelkästään 1 uusi. To connect, pick up from the previous row either 1 new or 1 new and 1 old. And then do the stitch as usual. 1 loop around thumb and 3 loops onto the needle. 1 silmukka jää peukalolle ja takaa poimitaan neulalle 3. Pudota peukalo pois peukalosilmukasta. Drop the thumb loop off. Vedä neulalangasta. Pull the needle yarn. And the needle yarn. By pulling the needle yarn, the old thumb loop tensions onto the needle get smaller. Neulalangasta vetämällä vanha peukalosilmukka kiristyy neulan ympärille, jolloin siitä tulee pienikokoisempi. If you want to make a round start, to start the mittens or socks at the top, make first a large loop. Jos haluat aloittaa pyöreänä sukat tai kintaat kärjestä, tehdään ensin suuri silmukka. Varmista, että silmukan saa vedettyä pieneksi vetämällä hännästä. Make sure that you can make the big loop smaller by pulling the tail. Neula läpi suuresta silmukasta. And again insert the needle into the big loop and into the small one.
Neula läpi suuresta silmukasta ja pienestä. Needle into the big loop and 2 small loops. Neula läpi suuresta silmukasta ja 2 pienestä silmukasta. Big loop and 2 small loops. Suuresta silmukasta ja 2 pienestä. Keep on working like this. Jatka tällä tavalla, kunnes olet saanut tehtyä riittävän monta silmukkaa. Until you have made enough loops. Depending on the yarn thickness, maybe some 10 or 15. Langan paksuudesta riippuen noin 10 tai 15. Pull the tail. Vedetään langan päästä. Ja silmukat kiristyvät tämmöiseksi pyöryläksi. We have a nice little rosette when we pull the stitches together. I'm making the last loop a bit larger to make my thumb fit into it. Vedän tuota viimeistä silmukkaa vähän suuremmaksi, jotta peukalo mahtuu sinne. Yhdistetään tämän pyörylän päät. Otetaan täältä yksi silmukka. To connect the ends, pick up one loop here and then do the stitch as usual. Ja sen jälkeen tehdään pisto normaalisti, eli poimitaan neulalle 3 lankaa. This is the connection loop and 1, 2 and 3 loops onto the needle. Käännetään neula, turn the needle. Pyöreässä aloituksessa toimii yleensä se peukalosääntö, että ensimmäisellä kerroksella lisätään jokaisessa silmukassa, toisella kerroksella joka toisessa, kolmannella joka kolmannella ja niin edespäin. With most stitches and most yarns, it usually works, the thumb rule usually works that you increase on the first row in every stitch, in the second row in every second stitch, and in the third row in every third stitch. To increase, we insert the needle into the same loop twice. Kun silmukoita lisätään, tehdään samaan reunasilmukkaan 2 silmukkaa. Mennään uudestaan tästä samasta reiästä. Then we jump to the next loop. Hypätään tänne seuraavaan silmukkaan. Ja tehdään tähänkin toinen silmukka. And increase also here. Hypätään taas seuraavaan. Pick up the next loop. And increase here too.